Right. Niin, tervetuloa vaan kaikille panelisteille, että ihan positiivista, että tekijänoikeus on se, että on herättänyt näin laajaa ja syvää kiinnostusta kansanriveissä. Yleisömeri on huima, mutta tästä huolimatta niin ehkä joka tapauksessa oli ihan mielenkiintoinen keskustelu aikaiseksi. Tosin ajattelin, että välttämättä ei tosiaan ole kannattaa ehkä hirveän tiukasti rajata keskustelua tekijänoikeudellisiin kysymyksiin, vaan ehkä myös laajentaa vähän muihin läheisiin aihepiireihin, mutta joka tapauksessa niin ihan alkuun voisi ottaa ensin sellaisen nopean noin 2 minuutin esittelykierroksen tai 2 minuutin puheenvuorolla esittelykierroksen, niin saataisiin ensimmäinen 10 minuutin sprintti läpi. Eli jos vaikka lähtee liikkeelle tästä näin raimasta. Okei, eli Ville Lehtola, Espoosta kaupunginvaltuutettu, on sosiaali- ja terveysvaltuutettu jäsenen ollut tässä ottanut osaa tähän aborttikeskusteluun. Olen töissä Aalto-yliopistossa tutkijatohtorina tällä hetkellä. Muutama yritysponnistus taustalla. Kuinka vahvasti pitäisi kertoa asioista? Mulle tämä tekijänoikeuskeskustelu, mitä tässä nyt ollaan harrastamassa, niin mä lähden ehkä siihen sellaisesta lähtökohdasta, että tässä nyt on näissä tekijänoikeusasioissa, niin pelkästään eilen täällä Facebook-ryhmässä, kun perustettiin, niin tuli niin paljon hyviä sellaisia yksittäisiä kohtia, missä ikään kuin sellainen käytännön ja sitten näin juridiset toimintamallit eroaa. Ja tavallaan siinä, niin kuin, jos lähdetään miettimään tekijänoikeusasiaa niin kuin lähtökohdista, niin ikään kuin pitäisi lähteä siitä, että kartoitetaan ne perustarpeet ja lähtökohdat, että mihin me halutaan tällaista tekijänoikeutta. Tekijänoikeus on pelkästään vaan tällainen yhteiskunnan tarjoama suoja yksilölle ja yksilön ideoille ja tekeleille ja tavallaan, että mikä on se nykytarve ja mille tarpeelle tämä nykyinen järjestelmä on aikanaan perustettu. Että tavallaan sen eron kartoittaminen ja siitä lähtevä ikään kuin sellainen rakentaminen, niin se on ehkä mitä mä haluaisin ja odotan tältä paneelilta. Mä oon tosiaan Vilja Tamminen. Mä tykkään käyttää itsestäni titteliä vapaakirjoittaja. Mä oon armeijaltani graafinen suunnittelija ja myös muuta suunnittelutyötä, mutta se on ikään kuin se, jossa on profiloitunut eniten. Ja tavallaan mun henkilökohtainen suhde tekijänoikeuksiin on tullut just sen kautta. Eli tämmöiset mahdollisuudet uusia käyttää esimerkiksi vanhaa historiallista kuvamateriaalia, kun tehdään uusia teoksia, jotka saattavat olla historiallisluontoisia olemukselta, mutta näissä törmää hyvin helposti siihen, että ennen 1900-lukua lehtien valokuvien tai maalausten käyttö on hyvin rajallista, mikä on sääli, koska kukaan ei näitä enää hyödynnä kaupallisesti. Mun oma niin kun, tämmönen muutosehdotus tekijänoikeuslainsäädäntöön on tämmöinen, että ei kilpailevat tuotteet, niin niiden ei pitäisi olla tavallaan sen kielon kohteena. Eli on aivan selvää, että jos Disney julkaisee elokuvan ja minä niin kun myyn sitä tuolla jossain toreilla ilman, että mä maksan sitä Disneylle mitään, niin silloinhan mä myyn ihan niin kun yksi yhteen samaa tuotetta. Mut sen sijaan, jos mä pilkonkin tämän Disney-elokuvan niin kun puolen sekunnin pätkiksi, sekoitan ne sekaisin ja teen musiikkia sillä, niin silloin mun mielestä se ei millään tavalla enää kilpaile sen alkuperäisen teoksen kanssa, jolloin taiteilijalla pitäisi olla oikeus käyttää tätä materiaalia täysin miten haluaa, kunhan se ei voida mitenkään tulkita kilpailemaan sen alkuperäisen teoksen kanssa. Mä oon tavallaan ehkä tekijänoikeus taantumuksellinen siinä mielessä, että mä koen, että tekijänoikeuslainsäädännön tämmöinen eetos pitäisi ikään kuin palauttaa vanhoille juurilleen. Ja että ne perustelut, miksi näitä asioita on alun perin lähdetty säätämään lakiin, niin pitäisi tunnustaa nykymuodossa. Toinen asia on sitten tämä, että lainsäädännön tulee tiedostaa teosten välinen genetiikka. Mä voisin avata sitä silleen, että yleensä pidetään
tunnettuna faktana, että merkittävä, jos ei kaikki meidän niin kuin taidehistoria, oli kyse ihan elokuvista tai kolumneista, lehdissä tai mistä tahansa, pohjautuu tavallaan edeltäviin teoksiin, jolloin mä katson, että tekijänoikeuslainsäädännön täytyy tiedostaa tämä niin kuin teosten luonne eikä kieltää sitä niin kuin nykyään. Ja tässä oli nämä oleelliset. Mä myös Helsingin vihreiden kuntavaliehdokas. No, moi kaikille. Mun nimeni on Ossi Mäntylahti ja mä oon kunnallisvaliehdokkaana Helsingissä kokoomuslistalla. Ja mun iskulauseni on ollut se, että huono tietotekniikka on työpaikka kiusaamista ja nää haukkuu mua kokoomuksen tietojärjestelmän mieheksi. Tämä tekijänoikeusasia, niin se on niin tärkeä asia, että sitä pitää voida keskustella myös ilman tai huolimatta siitä, että on vaalit. Ja tämä tilanne on se, että niin kun tämä nykyinen järjestelmä ei toimi. Me tarvitaan täysin radikaali uudistus. Me tarvitaan sellainen uudistus siihen, että me pystytään edelleenkin niin kuin takaamaan se, että niin kuin luovalla työllä pystyy niin kuin itsensä hankkimaan itsensä elantoon. Mutta samalla nämä jäykistyvät rakenteet ja mekanismit, mitä siellä on, niin ne täytyy pystyä purkamaan. Ja siitä pitää pystyä niin nähdä esteitä purtoa. Mä oon nähnyt sen hirveän positiivinen asia, mitä nyt piraattipuoletta tuli näillä asioilla julkisuuteen. Mutta ikävä kyllä mun on todettava se, että niin kun pirateilla on jokseenkin tällainen idealistinen lähestymistapa tähän asiaan. Eli heidän esittämänsä ratkaisukenttä ei ole todettava oikeasti tosielämän toimintaan. Mä annan yhden esimerkin tästä tosielämän ratkaisusta. Ollaan puhuttu siitä, että ihmiset pystyy elättämään itseään sillä tavalla, että pistää Googleen mainoksia, jolloin Googlen hakusanamarkkinointi saa. Hakusanamarkkinoinnista tulevilla tuloilla saadaan itsensä tuloa, kun tuottaa blogia tai muuta vastaavaa. Ja mä oon itse tehnyt sitä. Mä oon tuottanut sisältöä tuottajana ja päätoimittajana julkaisen sarjakuvassa, joka on ilmeisesti 10 vuoden ajan, joka on vaalitalolla nytten. Ja siellä oli Google mainokset. Alkuun meni hyvin, mutta sen jälkeen kun siellä alkoi tulemaan niitä klikkauksia, niin yhtenä päivänä Google vaan sulki sieltä mainostilit. Ilmoitti, että niin penniäkään ei makseta. Ja lähdetpä nyt sitten niin tappelemaan tämän suuren amerikkalaisen yrityksen kanssa 150 taalasta, joka sinne oli kertynyt. Ei onnistu. Paperilla kaikki on johon. Hei, minä Jyrki Kasvi, entinen toimittaja, tai oikeastaan kirjoittelen kyllä mediaa edelleen. Entinen tutkija, tai oikeastaan nykyisessäkin duunissa, niin joudun tekemään tutkimusommeleita. Entinen kansanedustaja, sitä mä en tee nykyään. Nykyinen Tieken tutkimus- ja kehittämisjohtaja, nykyinen Espoon kaupunginvaltuuston puheenjohtaja. Ja aktiivinen on ehkä kaikissa näissä rooleissa ollut myös tietoyhteiskunta- ja tekijänoikeuskysymyksissä. Keskustelussa iso ongelma on ollut se, että viestintöä on ammuttu välittömästi, kun on saatu näköpiiriin, koska onko ajateltu, että se, että joku kertoo, että aurinko nousee, niin se on jonkinlainen aurinko nousu aatteen edustaja, vaikka sille nyt ei vaan mahda mitään, että se sieltä kerran vuorokaudessa tai varrokaudessa pylättää esille. Ja tämä digitalisaation kehitys, joka meidän yhteiskunnassa on ollut käynnissä jo pitkään, niin tämä tulee romuttamaan monet vaihdat bisnesmallit. Aivan samalla tavalla kuin kirjapainotekniikka roulutti varat bisnesmallit, polttomoottori roulutti varat bisnesmallit. Me ollaan vähän samanlainen tilanne kuin jollain hevossiittolan omistajalla, joka näkee auton, että kauheita autot pitää kieltää. Samalla syntyy uusia liiketoimintamahdollisuuksia, uusia bisnesmalleja. Pystyykö vanhat toimijat tarttumaan niihin vai meneekö ne nurin, niin se nähdään, näyttää valitettavasti siltä, että ei vain ääniteollisuudessa, vaan myös elokuvateollisuudessa, TV-teollisuudessa, kaikissa kulttuuriteollisuudessa ollaan näkemässä tämä sama kehitys. Kun ajatellaan, mitkä sitten olisi toimivat immateriaalioikeudet, niin niiden pitää lähteä tietenkin vallitsevasta toimintaympäristöstä ja sillä pitää pyrkiä yhteiskunnan kokonaisetuun, eli tämän kulttuurin luomisen, kuluttamisen ja hyödyntämisen maksimointiin. Ne kaikkien kolmen yhdessä. Eli että olemassa olevia teoksia voidaan hyödyntää uusien teoksien tuotannossa. Tekijöille syntyy siitä kannusteita luoda uutta, mutta myös kuluttajille syntyy sellaisia olosuhteita, joissa he voivat mahdollisimman paljon kuluttaa kulttuuria.
että mielellään vertaan tätä siihen tilanteeseen, kun aikanaan luotiin patenttijärjestelmä, jonka tavoitteena oli nopeuttaa ja kannustaa uusien keksintöjen leviämistä. Eli annettiin määräaikainen yksinoikeus hyödyntää sitä keksintöä vastineeksi siitä, että se dokumentoitiin ja julkaistiin. Ja sen, sitten sen suojain jälkeen kuka taas saattoi hyödyntää sitä. No sen jälkeisenä vuosikymmeninä ahkeran lobbauksen tuloksena patenttijärjestelmästä on tullut tämän alkuperäisen tavoitteensa irvikuva, koska suojaajat on pidentyneet ja samanaikaisesti teknologia- ja kehityssyklit on nopeutuneet. Eli kun patentti vapautuu, niin se on yleensä käytännössä aina ja silloin museotavaraa. Mutta silloin kun patenttijärjestelmä luotiin, se oli todellakin kannuste, jolla saatiin ihmiset ja yritykset dokumentoimaan uudet innovaatiot. No miten kuntavaalit sitten liittyy tekijänoikeuksiin? Me istutaan kirjastossa. Esimerkiksi kirjakustannusbisnes ja lehtien julkaisubisnes on sellainen, joka tulee kokemaan radikaalin rakennemuutoksen seuraavan 10 vuoden kuluessa. Ja voi hyvinkin olla, että 10 vuoden kuluttua tämä talo on tyhjä tai sitten täällä on joku ihan toinen käyttötarkoitus. Me ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa esimerkiksi paperikirjan digitoimiseen kuluu noin 10 minuuttia. Me ollaan itse asiassa järjestelmässä yhdessä muutaman toimijan kanssa ensi syksylle tai tälle syksylle sellaista e-kirjaseminaaria, missä yksi demonstraatioista on se, että otetaan yksi kirja, leikataan selvys, leikkurilla auki, työnnetään standardia, tsak, 10 minuutin päästä sulla on PDF siitä. Tai missä tahansa, jota voidaan panna jakoon. Nyt Jyrki pitää valottaa, nimittäin sä, miten sä esität tällaisen niin, esimerkin sitä, millä tällainen copyrightti voidaan rikkoa? Eihän sitä, siis sähän voit lainata kirjan yhdelle tahansa kaverille. Joo. Ja sä voit myös niin digitaalisen kopion lainata kelle tahansa kaverille. Mutta eikö se just kertonut niin menetelmä, millä tavalla sä pystyt rikkomaan tämän tekijänoikeuden suojan? Tässä tapauksessa se kirja selosti. Tässä kohtaa huomattakoon, että yksityisiä kopioita on todellakin saa tehdä. Eikä ole sanottu, että se pitää olla se yksityisen kopio, pitää olla paperilla. Että esimerkiksi niin tämä imatralainen lukiolaispoika, joka kyllästyi raahaamaan kuolleita puita repussaan, niin sehän skannasi kaikki koulukirjansa ja nyt se tarvitsee vaan pärjää. Totta, mä voisin Jyrki lisätä tuohon sun tähän, kuvasit hyvin näitä patentteja ja tavallaan sitä alkuperäistä ideaa siinä. Patentti alkuperäisessä ideassa oli myös se, että ikään kuin sitten jos perustaa uusi yritys, niin siinä ikään kuin rahallisten investointien kanssa samalle viivalle voidaan tuoda tämmöinen idea, joka on enkapsuloitu tällaiseen patenttiin, jolloin ikään kuin tuodaan niin kuin saadaan jollain tavalla mätsäämään se homma siinä. Ja tavallaan se vanha idea näkyy edelleenkin siinä, että patentteja arvostaa eniten niin kuin sijoittajat, juristit ja sellaiset ihmiset, jotka ei teknologiasta muuten niin kuin on hirveän perillä. Ja patentteja käytetään niin kuin tällä hetkellä muun muassa siihen, että kun mitataan eri alueiden innovaatioekosysteemien ikään kuin tehokkuutta, niin se patenttien määrä ja laatu, niin se on niin kuin yksi keskeinen mittari näissä asioissa. Sitten se, että kun näitä patentteja tavallaan niin kuin sanoit, niin se alkuperäinen idea oli se, että ikään kuin se patentti niin puetaan sellaisiksi sanoiksi ja sellaiseen muotoon, että se olisi ikään kuin toistettavissa. No nyt sitten tavallaan tänä päivänä patenttijärjestelmä toimii sillä tavalla, että jos siinä niin kuin keskeisessä roolissa on joku tietty esine tai laite, niin se koetetaan ilmaista sellaisilla sanoilla, että kukaan ei sitä niin kuin ikään kuin sieltä hakemalla löydä. Eli tavallaan koitetaan mahdollisimman paljon käyttää kaikkia kiertoilmaisuja, jolla tavalla niin kuin sitä patentista tulee mahdollisimman niin kuin vaikeasti löydettävä, että vaikeasti replikoitava. Ja sitten niin kuin, sit on vielä niin kuin yksi ongelma, joka liittyy näihin patenteihin, niin on se, että kun teknologiahan voi niin kuin ikään kuin sulla, jos sulla on joku tekninen piirustus tai joku muu, niin sä voit absoluuttisen täydellisesti kuvata sen laitteisto. Mutta sitten ne patentit, nehän kuvataan niin kuin verbaalisesti, niin tavallaan siinä sitten niin kuin voi olla sellaista epämääräisyyttä. Eli tavallaan se suojaa sellaista niin kuin tarkasti määriteltyä asiaa niin semmoisella epämääräisellä tavalla, niin siinä voi tulla ja tuleekin niin sitten erilaisia vaikeuksia ja
Se näkyy esimerkiksi siinä, että no, Euroopassa tilanne on ehkä vähän parempi, mutta Amerikassahan niin kuin on kovin tyypillistä, että tavallaan että jos on joku yksi patentti jostain asiasta, niin kilpaileva korporaatio voi sitten ikään kuin patentoida siitä vierestä mahdollisimman läheltä niin eri patentteja, jolloin se niin kuin raja niiden patenttien välillä, että mitä ne suojaa, niin käy epämääräiseksi ja sitten päästään erilaisiin niin kuin yhteisiin. Ja loppujen lopuksi on niin kuin tästä patenttijärjestelmästä, kuka siitä hyötyy, niin siitä hyötyy juristi. Mä voisin tavallaan lisätä sen, että meistä jokainen on voinut, jos on vähän teknologiauutisointia lukenut viime aikoina, niin on ollut todistamassa tätä Apple ja Samsung älytöntä patenttikiistaa, joka on omiaan haittaa selkeästi kuluttajamarkkinoita, koska siinä syntyy vääristymiä, kun aivan naurettavin perustein on myönnetty patentteja just siksi, että no, patenttivirastot ei välttämättä osaa käydä läpi näitä patentteja, ne osaa arvioida teknisestä näkökulmasta niiden merkittävyyttä. Sitten toisaalta ohjelmistopatenteissahan on ihan omat ongelmansa. Onneksi meillä ei ole Euroopassa niitä toistaiseksi. On. Euroopassa on noista ohjelmistopatentteja kontrollissa. No, mutta mä en ole niitä nähnyt vielä oikeudessa sovellettavaa. Euroopassakin. Oi luoja. Nythän ei pitää taas näitä patentteja ajaa läpi, mutta yksi merkittävä ongelma patenttijärjestelmässä on just se, että niitä myönnetään ihan liian helposin perustein. Että ne ottaa just tämmöisiin aivan älyttömiin kiistoihin, mitä me ollaan todistettu, jotka sitten kuluttaa näkökulmasta haittaa ja on oikeastaan vain suuryritysten tapa hoitaa itselleen monopoliasema, mikä ei ollut missään nimessä tavallaan se niin kuin patenttijärjestelmän alkuperäinen idea. Mutta palataanko tähän tekijänoikeusteemaan, ettei tämä mene ihan... Joo, puheenjohtaja voisi ottaa sen verran, että heitetään tähän alkuun, että ollaan yksi, että